Lara ja Mari sanoi, että mun pitäisi nyt vaan rohkeasti ruveta tarjoamaan tätä eri pelifirmoille. Mä tajusin, että joskus vaan pitää uskaltaa luottaa. No miksi sä sit oot vielä siihen? Koska mä oon ihan samanlainen kuin säkin. Mä en haluaisi pettyä enää yhteenkään ihmiseen. Ei sun tarvitse. Ainakaan muuhun. Ville! C-More alkuperäissarja Rantabaari. Maanantaista perjantaihin 3:00 MTV Katsomossa ja MTV Suvilla. Katso kaikki kaudet C-Moressa.